Morjesta ja terveisiä Norjan Lapista, Kalottireitin varrelta, Reisadalenin kansallispuiston läheltä. Nyt on poistuttu kotimaasta ja lähdetään katselemaan vähän norjalaisia vaellusmaisemia. Reisadalen on jokilaakso Suomen Käsivarren pohjoispuolella ja sen jokilaakson varrella on useampia näyttäviä vesiputouksia ja niistä isoin on peräti 269 metriä korkea ja siinä on vapaata vedenpudotustakin 140 metriä, että aikamoinen putous varmasti ja sitten siellä on 3 muutakin ainakin ja ne putoukset on se päällimmäinen mielenkiinnon kohde tässä, mutta olen tietysti muutenkin utelias näkemään tuota kalottireittiä, että minkälaista maisemaa pitkin se kulkee. Täällä on justiin ruskaa alkamassa, ilma on tämmöistä viileätä, nyt ei tarvitse kärsiä helteestä, oikein hyvät olosuhteet vaeltamiselle. Tervetuloa mukaan Norjaan vaeltamaan. No niin, mä oon tällä hetkellä tämmöisellä Raisjävrillä, ihan Reisajoen latvavesillä täällä. Tästä se vesi lähtee sitten juoksemaan ja menee sen koko jokilaakson läpi. Ja tää on niin kuin 4 kilometriä tieltä. Mä kävelin eilen sen verran ja olin yötä teltassa tässä. Ja tää on yksi Kalottireitin lähtöpisteistä ja tässä on 2 tuommoista lukittua varaustupaa. Niihin ei nyt päässyt sisälle, mutta ihan hienon näköisiä tupia tuossa kumminkin ja näin. Me tultiin 2 päivää tyttöystävän kanssa tänne pohjoista kohti, ajettiin sillä lailla, että ensimmäinen yö oltiin siinä Laukaan Hitonhaudalla, se on semmoinen rotkokohde siellä, niin tuli käytyä siinä ja sitten toinen yö oltiin Aavasaksan vaaralla siinä Torniojokilaakson reunalla ja tosi hienoja paikkoja molemmat, että tässä on tämmöistä pientä seikkailua jo käyty ennen tänne tuloakin ja oli myös vähän ylimääräistä seikkailua, kun autoon tuli vika just ennen enontekijöitä ja piti viedä auto korjaamolle sitten sinne ja siitä sai onneksi sitten vuokra-auton sillä lailla, että sain kyydin tänne lähtöpaikalle sitten ja mä vaellan yksin, mutta mulla on treffit sitten tyttöystävän kanssa viikon päästä tuolla kansallispuiston toisessa päässä. Tässä isommassa tuvassa on tämmöinen systeemi, että tuohon niinku eteiseen pääsee kyllä, mutta sitten sen takana on 2 lukittua ovea. Yksi espanjalainen vaeltaja tuli aika myöhään illalla ja se nukkui tässä eteisessä, kun oli niin väsynyt, ettei jaksanut pystyttää telttaa. Tuossa on tommonen pieni yksiö kyllä. Tällainen suomalaisen näkökulmasta tietysti vähän outoa, että tässä on 2 tupaa vierekkäin ja ovet on lukossa niin, että ainoastaan eteiseen pääsee. Mikä tietysti on ihan hyvä sekin, että jos on kauhea kaatosade tai näin, mutta että kyllä Norjassakin on samanlaista autiotupakulttuuria sitten kuin meillä, että silloin Vätsärin reissulla pari vuotta sitten hän käytiinkin useammalla norjalaisella autiotuvalla siellä niin kuin Suomen itäisellä Norjan rajalla. Täällä on mun pikku tiipiini, missä nukuin viime yön. Nyt vaan sitten kamat pakettiin ja varsinainen matkanteko voi alkaa. No niin, tästä infotaulun kartasta saakin vähän tämmöistä yleiskuvaa, eli Suomen raja on täällä, sitten Reisadalen laakso on tässä. Me ollaan nyt täällä Raisjävrillä. Kalottireitti lähtee tästä sitten lähestymään tuota jokilaaksoa ja siinä kohtaa kun tullaan tonne joelle, niin siinä onkin heti miten sitten tommonen Imofossenin putous ja sitten siitä jatketaan alaspäin tätä jokivartta. Sitten liikkeelle. Tuli vähän huonosti pakattu rinkka, kauheasti jäi kaikkea niin kuin ulkopuolelle, mutta se on välillä semmoista.
Tässä kierretään tämmönen suokaistale alkuunsa. Hyvän näköistä tunturimaisemaa tuolla edessä. Noita vihreitä viittoja on siis vaan siellä täällä, että ne ei ole mitenkään tiuhassa. Ja siinä välissä sitten polkumerkki on vaan semmonen niin kuin punainen maalimerkki kivessä, siis maassa. Ensimmäinen joen ylitys Saappaanvarsi onneksi just riittää. Mä tulin ensin tohon saareen, mikä on tuossa välissä, ja sitten siitä eteenpäin tänne vähän niin kuin vinosti, että löytyi reitti, mistä pääsee saappailla. Joo, täältä lähdettiin ja jonkun verran tuli tämmöistä kiertoa täältä joen ylitys tuolla ja sitten takas vielä tänne Raisjärven maisemiin. Tässä on jotain mökkejä tässä rannassa. Nyt ollaan siis näillä main ja nyt tästä sitten jatkuu aika suoraviivaisesti kohti sitä Reisadalenin laaksoa. Tämä on tällainen vähän niin kuin marssipäivä nyt tässä, että lähestytään sitä jokilaaksoa. Tässä ei nyt varsinaisesti ole mitään sillä lailla erilaista, että ihan samanlaista maisemaa kuin vaikka Muotkalla tai Kaldoaivissa. No nyt avautuu Vaaranrinteeltä vähän jylhempää maisemaa. Näkyy vähän lumilaikkuja ja tuommoista isompaa mäkeä tuolla. Tauko. Laitoin teltankin kuivumaan tuohon koivun päälle. Teltta on tietysti ihan märkä sekä kondensiosta että aamun sateista. Joo, nyt olisi tommonen vähän leveämpi jokiosuus tuossa ylitettävänä. Niargajohka. Siinä on sen verran matkaa tosta yli ja vettä näyttää olevan kumminkin jonkun verran, niin mä vaihdan suosiolla kroksit vaan tässä ja kahlaan sitten kunnolla, niin ei tarvitse jännittää sitä, että hörppääkö saappaat vettä. Niin kylmää vettä, että sattuu jalkoihin. Nipistelee tosi lujaa kyllä.
Sepä olikin raikas joen ylitys. Nyt jalkoja kihelmöi ja veri kiertää varmasti hyvin. Siinä tulikin suomalaisia vastaan siinä joella, että olivat poispäin menossa. Sieltä vesiputouksilta justiin tulossa. Jylhän näköistä alkaa olla. Maisema avautuu. Tuolla näkyy joku vähän korkeampi nyppylä vissiin. Mä kävelen maksimissaan tunnin vielä, että aurinko alkaa olla laskemaan päin ja katon jonkun leiripaikan sitten ennen sitä. Jonkun kengällä tullut kilometrit täyteen. Kello on nyt 6:30 ja auringonlasku on tunnin päästä ja sitten pimeä on tietysti tunti vielä siitä, mutta täällä on välillä pitkiä matkoja, ettei ole pakosti vettä ja teltan paikkoja, niin mä jään nyt tämmöiselle purolle, tuossa kohisee puro tuossa vähän matkan päässä ja katoin tästä telttapaikankin, niin mä jään nyt tähän tällainen niin kuin pikkusen etuajassa, mitä olin suunnitellut. Mulla on tuolla kattilassa kanaa ja makaronia. Mä kuivasin reilusti kananjauhelihaa tätä reissua varten. Ja sit mulla on tämmöstä punaista karritahnaa, valkosipulitahnaa ja sitten tomaattipyrettä, niin näitä siihen sekaan. Mulla on tuolla nyt itse asiassa lihaliemikuutio, koska mulla oli niitä jäänyt reppuun muutama, niin laitoin semmosen vähän valkopippuria. Onpas jotenkin semmonen vilunen ja vähän hytisevä olo. Tästä kun on syönyt, niin varmaan suorinta tietä makuupussiin ja unten maille vaan. Iltateetä ehkä tekisi vähän mieli, mutta täytyy katsoa jaksaako keitellä. Joo, päivä on ollut ihan mukava, että mä heräsin 6 aamulla ja tihuttelin vettä siinä ja se jatkui 9 saakka ja mä siinä sitten olin teltassa niin kauan, että mä makailin lämpimässä makuupussissa siinä ja istuin välillä ja tein tietysti aamupalaa ja tutkin karttaa ja mietin tätä tulevaa päivää ja näin. No sitten kun se sade loppui, niin olikin täynnä intoa, että nyt sinne vesiputouksille, mutta se realisoitui siinä sitten päivän mittaan niin kuin semmoiseksi vähän rauhallisemmaksi se niin kuin meininki siinä, että ei sinne nyt kuitenkaan ihan hetkessä pääse sinne vesiputouksille. Tässä on näitä lähestymismarssia ensin ja näin. Siinä sattui suunnistusvirhe heti kun lähdin sieltä tuvalta taipaleelle, että mä käännyin semmoiselle mönkijäuralle, mikä lähti niin kuin melkein oikeaan suuntaan, mutta ei oikeaan suuntaan. Ja se vähän harmitti siinä, tai se teki vähän semmoisen levottoman olon niin kuin siinä. Ja sen jälkeen sitten tulikin katsottua karttaa tosi paljon ja niin kuin yritin katsoa niitä polkumerkkejä tarkkaan. Että se jotenkin, kun ne merkit on maassa ja semmoiset pienet maalimerkit, ei ne näy niin kuin oikein mihinkään vähäkään pidemmälle ja sillä lailla ei ole tottunut niin kuin katsomaan semmoisia. Että se oli aika erilaista. Mä putosinkin, niin kuin, tai luulin pudonneeni niin kuin reitiltä pois niin kuin useampaan otteeseen, mutta sitten mä kumminkin aina, tässä tämä nyt meneekin. Ja
Se johtuu ehkä siitä, että välillä oli kauhean pitkiä välejä, että miten niitä merkkejä oli. Sitten niitä saattoi olla kauhean loogisesti niin kuin pitkän matkaa ja vähän niin kuin tuudittautui siihen, että no mä oon tässä reitillä, ei mitään ongelmaa. Sitten niin kuin huomasi jossain vaiheessa, että hei, että mä en ole nähnyt niitä merkkejä pitkään aikaan, että missäs mä nyt oon ja näin. Joo, ihan hienoja Lapin maisemia, ei mitään. Ja päivä kirkastuu aurinkoiseksi siinä sitten jossain kohtaa. Ja semmoinen jatkuva harmaiden pilvenreunojen näky ja semmoinen uhka niin kuin väistyi siinä sitten, että tuli ihan kaunis iltapäivä ja ilta kyllä. Oh. Huomenta. Mä oon nykyään ihan aamuvirkkuihminen. Mä oon tehnyt parannuksen. Ja sitten toinen juttu, mitä moni ei välttämättä edes usko, mutta mä en juo kahvia enää lainkaan. Että aamuteetä tässä. Mulla on noita verenpainemurheita ollut tosi kauan. Semmoinen 10 pinnaa lähti verenpaineesta, kun lopetti kahvin juonnin. Ja nukun vähän paremmin. On pitänyt mennä tämmöisiin äärimmäisiin keinoihin oman terveytensä takia. Teessähän on toki kofeiinia myös, mutta se on niinku kolmannes niinku kahvin määrästä. Ja sitten kun tee on tämmöistä litkua, niin ei sitä tule juotua paljon. Korkeintaan 2 kertaa päivässä. Välillä menee päiviä, etten juo lainkaan. No niin, kello on 8 ja matka jatkuu. On tämmönen kirkas, raikas keli. Sormet ja naama on kylmät ja selkä hikinen. Semmoistahan se on syys- ja talvivaelluksilla aina. Mä nukuin oikein hyvin, tosi hyvät levot sai tossa. Ja mähän olin siis jo ennen 9:30 niin kuin makuupussissa ja päätyynyssä, että ihan pitkät unet tuli vaikka heräs 6 jälkeen. Ja se olisi tänään sitten ensimmäinen niistä vesiputouksista Imofosseen. Sitä ennen tuossa matkalla on semmonen Arthur Gammen, joku tupa, niin mä ajattelin käydä katsomassa sen, minkälainen se on. Hienon näköistä. Ainoastaan toi sähkölinja rikkoo tätä idylliä. Täällä on ilmeisesti semmonen tyyli, että joka erämökkiin vedetään sähköt. Täällä menee tommosia pitkiä sähkölinjoja moneen suuntaan. Kaunista syksyn väriä jo.
Nyt kun aurinko paistaa kunnolla, niin se saa noin värit niin kuin heräämään henkiin. No tämä mörkö on ollut mun vieressä ja tässä näköpiirissä koko aamupäivän. Se on Jerta. Mitä siellä taitaisi olla ensimmäiset näkymät tuonne Reisan laaksoon vai? Tuolla näkyy tuommoista kallion reunaa, tuommoista syvännettä tuolla. Kyllä se täytyy olla se. Mä hain sitä Arthur Gammenin kämppää, mutta löytyikin tämmönen. Ihan kristallin kirkasta vettä, jopa niinku pohjoisen mittapuulla. Toi on siis vain joku ihan satunnainen putous, minkä huomasin sattumalta tuolta alempaa reitiltä. Mutta se kämppä ei taida olla kyllä tämän varrella. Tossa on vieressä toinen juokseva vesi, niin olisiko se kammi tai kämppä sitten siellä, täytyy mennä katsomaan. No nyt löytyy vissiin huussi. Toisaalta mä en kyllä näe mitään muuta rakennusta nyt tässä ympärilläni. No nyt on hyvä naamiointi kämpässä. Savupiippu vaan paljastaa ja sitten noi koivunrangat tuossa edessä, mitkä on kaadettu polttopuuksi. No niin. Mutta täällä tuoksuu pekonille. Ei siitä voi erehtyä. Törkeetä. Nyt johonkin yleiseen vaellusetikettiin on lisättävä, että pekonia ei saa paistaa missään niin kuin sisätiloissa ainakaan vaellusreiteillä. Kelpais kyllä. Vieraskirja alkaa 99 ja päättyy 2013. Juupa juu. Ja olisiko tässä uudempi? 2014. Kyllä. Nyt löytyy ajankohtainen vieraskirja. Joo. Kello on 1. Mä pidän nyt kunnon lounastauon tässä ja mä oon tullut ihan hyvän matkaa tänään jo. Ja tästä jatketaan sitten vielä sinne Imofossenille, mutta kunnon tauko. Tää on siis, mä olin ihan oikeassa paikassa niin kuin alun perin. Tää on sen putouksen niin kuin yläpuolella tässä, mutta tänne ei ollut mitään kunnollista polkua eikä mitään. Että hyvin on piilotettu tänne tämmönen kammi. Hyvä, että löytyi. Viime yön yöpaikka oli tämmöisen Vuolavaritin pohjoispuolella tässä ja nyt tänään ollaan tultu sitten tätä kalottireittiä suunnilleen vissiin 10 kilsaa tämmöiselle Luvdid-joelle ja sitten pikkusen reitiltä poispäin tälle Arthur Gammenille. Tänne kammille ei ole mitään kauhean selkeää
polkua, mutta jos seuraa tuota Luvdidjokea ylöspäin länsirannalta, niin tulee käytännössä suoraan pihaan, että siinä mielessä aika helposti löydettävä kyllä. Nyt tässä alkaa olla tauko pidetty, niin sitten jatketaan vielä muutama kilsa ja mennään tuonne Imofossenin putoukselle. Yöpaikkaa voisi mennä katselemaan tuosta Imogammenin suunnalta sitten. Heipä hei Arthur Gammen, oli hauska käydä. Sympaattinen paikka. Kello on 4:15, eli perusteellinen päiväsiesta pidetty. Nukahdinkin hetkeksi siihen laverille. Kyllä tässä vielä on mukavasti päivää jäljellä. Hieno aurinkoinen päivä edelleen. Sitten vaan takas punaisten täplien reitille. No nyt avautuu jylhää kallion seinää tuolla edessä. Mäntyjä. Onpas kodikasta yhtäkkiä. Reitti on tullut hyvän matkaa alaspäin tuolta reunalta tänne laakson pohjaa kohti. Ei pitäisi olla pitkälti enää sinne Imofossenille. Nyt kuuluu aikamoista kohinaa tuolta. Voi olla tietysti joku muukin koski, mutta siis se laakson pohja on niinku tossa suunnassa. Nyt pitäisi paikallistaa se alaspäin mutkitteleva polku, mikä vie sinne putoukselle, mutta se on vähän niinku reitiltä syrjässä, että se ei ole tässä pääreitin varrella. Mä ihailen vaan tätä mäntymettää nyt tässä. Ei ihme, että jotain suomalaisia tuli tänne jo 1700-luvulla. Luin tuolta jostain infotaulusta, että saamelaiset asutti tätä aluetta ensin 1500-luvulta alkaen ja sitten suomalaiset 1700-luvulta alkaen, niin olisiko mäntymetsällä jotain tekemistä asian kanssa? Ehkä. Ai olihan täällä oikein viittakin. Siitä sitten 0,7 kilsaa kertoo toi kyltti. Paikka, on hieno. Ihan älytön paikka. Se on niinku kattila, mihin 2 vesiputouksen vedet juoksee. Tuntuu epätodelliselta olla tässä ja katsoa tätä ja kuulla toi valtava ääni ja tuntee se pieni tärinä näissä kallioissa. Mitkä luonnonvoimat on muovannut tällaisen paikan ja mistä tuota vettä oikein riittää noin paljon?
Huomenta. Mä tulin tänne Imokammenille yöksi. Pieni kammi, 0,5 kilometriä tuosta putoukselta. Ja täällä olikin toinen vaeltaja jo ja jaettiin toi kammi yön ajan. Täällä ei olisi mitään kunnollista teltan paikkaa ollutkaan tässä, niin kuin, että tää on tämmönen sammalpeitteinen kivikko tää laakson pohja tällä alueella. Kyllä tänne nyt teltan saa, mutta ei mitään hyvää paikkaa niin kuin kannata kauheasti toivoa. Mä olin nukkumassa jo 8:15 ja heräsin 6:30 aikaan, että nyt on kunnollista. Eilinen päivä oli kyllä hieno, että aikainen herätys ja 8 jo liikkeellä ja aurinkoinen päivä. Ei semmoista sateen uhkaa ilmassa niin kuin edellisenä päivänä. Ja se Arthur-kammen oli tosi hieno paikka, oli hauska käydä siinä. Ja sitten se odotus tosta niin kuin vesiputouksesta ja se lunasti kyllä aika hyvin, että aikamoinen paikka. Ja jotenkin voisi kuvitella, että tuommoisen putouksen ääni kuuluisi kauhean kauas, mutta ei se itse asiassa mitenkään ihan hirveän kauas kuulu. Et ehkä se johtuu siitä niin kuin maaston muodosta, se kallio on siinä kohtaa vähän niin kuin semmoinen säiliö tavallaan, mihin ne vedet menee 2 putouksesta ja ehkä se niin kuin pitää sen äänen aika tehokkaasti siinä. Kyllä se nyt vähän matkan päähän kuuluu, mutta siis ei semmosena valtavana kohinana, mitä voisi niin kuin ehkä kuvitella. Tai mitä mä ainakin kuvittelin. Joo, aikamoinen paikka. Nyt en tiedäkään mihin tänään mennään, täytyy tutkia karttaa ja tehdä vähän jotakin suunnitelmaa. Kaksi annospikapuuroa ja vähän pohjoisen marjoja. Ihan kiva syödä aamulla vähän tämmöistä kevyempää, mutta mulla kyllä toi puuro ei niinku pidä nälkää sitten juuri yhtään. Että mä taidan ehkä kyllä lopettaa ton puuron kantamisen vaelluksilla, tai ainakin nyt tuntuu siltä. Näinä päivinä on tuntunut. Nälkä tulee tosi nopeasti heti taas. Pitääkö vaihtaa puurot siihen pekoniin vaikka? Hei hei Imokammen, kiitoksia yösijasta. Nyt on tullut tavattua reippaita ihmisiä, kun tuossa mun kanssa yötä oli saksalainen Lukas, joka asuu Helsingissä ja se on niinku kävelemässä 200 kilometriä 9 päivässä. Sitten äsken kävi tauolla tuossa suomalainen vaeltaja, joka on ollut yli 30 päivää liikkeellä ja lähtenyt Ruotsin Nikkaluoktasta ja tonne Norjan Kautokeinoon menossa. Tämmöinen vaeltaminen avautuu erilaisille ihmisille vähän erilaisena, että osalla ihmisistä vaan on kauhean hyvä fysiikka tämmöiseen. Niillä on kevyt askel, ne jaksaa kävellä pitkiä päivämatkoja helposti ja silti ne palautuu seuraavaan päivään hyvin. Että se on tärkeää, että se uusi päivä alkaisi aina tuorein voimin. Että mun mielestä se niinku päivämatkojen pituus kannattaa sovittaa siihen, ettei se rasitus ihan kauheasti niinku kertyisi kroppaan, niin sitten se tekeminen pysyy mukavana. Ja semmoinen vertailu on niin kuin käytännössä turhaa. Me ollaan erilaisia ihmisiä ja
joillain ne päivämatkat on pidempiä ja ripeämpiä kuin toisilla ja ei siinä ole mitään ongelmaa. Että mä henkilökohtaisesti olen enemmän niin kuin elämysten perässä, että vaikka tuommoisen vesiputouksen äärelle pääseminen, niin se antaa mulle niin kuin ison elämyksen ja se tekee tästä kaikesta niin kuin vaivan arvosta, että mäkään en välttämättä olisi pelkästään liikkumisen ilosta niin kuin täällä, vaan että tommosilla paikoilla käyminen antaa paljon sellaista inspiraatiota ja intoa jatkaa eteenpäin. Mä oon kauhean historiaromantikko, niin mä mietin tuossa putouksella, että miltä se on näyttänyt, kun semmonen 1700-luvun suomalainen on seisonut siinä puukkovyöllä, tulukset vyöllä. Mitä se on ajatellut siinä, minkälaisena se on kokenut sen paikan. Kyllä mä uskon, että nekin ihmiset on kuitenkin arvostanut luonnon kauneutta, vaikka elämä onkin ollut kovaa ja semmoista niinku puurtamista varmasti suurimmaksi osaksi. Mutta munkin pitäisi nyt vähän puurtaa eikä vaan haaveilla täällä. Seuraava etappi olisi Nedrefoss. Sinne on joku 5-6 kilsaa matkaa. Siellä on silta, josta siirrytään sitten tonne joen toiselle puolelle. Oho, tota reunaa me katsottiin eilen jostain kaukaa. Nyt paljon lähempää. Mukava leiripaikka täällä jokivarressa alhaalla. Täällä on oikein valmista polttopuutakin. Nedrefoss-hytta. Komeet on puitteet.
Ja sauna oli siellä alhaalla, mistä tultiin ohi. Joku vanha kamina täällä takana. Ja jotain skandinaavien riittejä selkeästi taas. Mies yrittää liehitellä naista kaikin keinoin, joku vanha rämä kitarakin kaivettu jostain, mutta siitä päätellen, että nainen pitää päästään kiinni, niin ei taida sujua kauhean hyvin. Vähän matkaa tätä kalottireittiä eteenpäin on sitten tommonen naustihytta tuolla niin kuin joen toisella puolella. Tuolta reitiltä oli kyllä viitta tänne, mutta tässä kohtaa ainakin on kauheasti vettä, mutta en tiedä pystyisiköhän tuolta ylempää sitten kahlaamaan toiselle puolelle. Toi on käsittääkseni ihan autiotupa, että tonne pääsee kuka vaan kyllä. Joo, ei vakuuttanut. Kauhean kovaan virtaan pitäisi mennä ja paljon vettä. Toi olisi ollut ihan hauska paikka toi autiotupa, tuolla olisi voinut mennä sinne, mutta jos olisi hoksannut siellä sillalla aikaisemmin, niin olisi pysynyt tolla puolella ja tehnyt huomenna sitten koukkauksen takas tälle varsinaiselle kalottireitille. Jälkeenpäin on aina hyvä jossitella. Hienoja isoja mäntyjä. Tämäkin varmaan tosi vanha puu. Kasvukausi on täällä niin lyhyt, että ei se yhdessä kesässä paljon kyllä kasva. No niin, vähän valoja päälle. Tämä on nyt sitten Vuommatakkagammen. Olikohan se semmonen? Sinne päin.
Joo, laitoin oikein lämmitystä kämppään vähäsen ja söin siinä ja join teetä ja tuli tosi semmonen raukea väsynyt olo heti. Ja tuli toinenkin vaeltaja tohon ja menen ihan kohta nukkumaan tästä kyllä. Ja sillä tavalla päivä on ollut kyllä tosi mukavaa, että kauhean erilaista maastoa oli tossa, että sieltä Imokammenilta lähtiessä ja siihen Netrefossin sillalle saakka oli semmoista kauhean niin kuin rikkonaista maastoa koko ajan ylös ja alas ja erilaisia kapeita joen törmäpolkuja semmosia siinä ja semmoista niin kuin hidasta etenemistä ja sitten sen sillan jälkeen tänne päin on ollut tosi semmoista sitten taas tasasta ja suoraviivasta reittiä, että pääsin niin kuin käytännössä tuplavauhtia kävelemään helposti tosta ja kauhean niin kuin erilaiset etapit sillä lailla. Mä edelleen hämmästelen sitä, niin kuin, että tää laakso on ihan tämmöinen oma maailmansa täällä, että mäntymetsä ja ihan niin kuin Etelä-Suomessa tietyllä tavalla tulee välillä semmoinen fiilis, että tää niin kuin oma tämmöinen ekosysteeminsä täällä niin kuin tunturi maaston ja tunturi paljakan tommosen keskellä täällä, että tosi niin kuin jännä juttu kyllä, enkä yhtään ihmettele, että tää on houkuttanut ihmisiä niin kuin asumaan joskus ammoisina aikoina jo, että menen oma pieni maailmansa täällä. Joo, mulla on ollut rinkan kanssa vähän murheita, että mullahan on uusi rinkka siis ja musta tuntuu, että se lantiovyö niin kuin luistaa aina, että se luisuu alaspäin ja paino tulee niin kuin harteille pelkästään ja mulla onkin selkä nyt tosi kipeä, että on niin kuin painanut se paino niin paljon noita harteita. Mutta se on semmoista, ei sitä nyt oikein voi välttää tämmöisillä reissuilla ja mä oon tietysti koettanut säätää sitä paremmaksi tuossa pitkin päivää ja näinä päivinä tässä ja näin, mutta ei se ole vissiin onnistunut kauhean hyvin. Uuden varustajan kanssa on aina, tai ei aina, mutta joskus vähän semmoista niinku hakemista ja näin. Se nyt kuuluu asiaan, mutta kumminkin, että semmoinenkin juttu tavallaan tässä nyt vähän värittänyt tätä kulkemista täällä. Mut joo, ei kai siinä ihmeempiä. Tää on ollut hyvä päivä ja nyt nukkumaan ja huomenna jatketaan. Ja uutta päivää aloitellaan. Kello on 7:20 ja mä oon täällä jo liikkeellä. Se on aika hurjaa se. Aika hurjaa. Aletaan lähestyä sitä suurinta putousta Mollisfossen ja se on käsittääkseni yksi Euroopan korkeimpia vesiputouksia. Se on kylläkin joen toisella puolella, eli sitä katsotaan niin kuin joen toiselta puolelta, mutta se on niin iso, että sen pitäisi olla ihan näyttävä kyllä sillä laillakin. Polku menee ihan tässä joen törmällä ja toisen puolen maisema on tollanen. Ollaan tämmöisessä kalliosolassa käytännössä. Ja rehevää on. Enpä olisi osannut ajatella, että tämmöisellä reissulla kuljetaan näin pitkiä matkoja tämmöisessä saniaismetsässä. On vadelmia ja kaikkea. Siinä se nyt on, Mollisfossen. Aikamoinen. On kyllä visuaalisesti näyttävä ja komea kohina kuuluu. Näkökulmakin on ihan hyvä, vaikka ollaankin joen toisella puolella.
Tuolla on korkeutta nyt sitten se 269 metriä. Mä mietin tässä, että sitä olisi kyllä täysin mahdoton niin kuin arvioida tästä, ellei olisi sitä tietoa. Että sitten kun katsoo noita puita tuolla ylärinteessä, niin onhan ne ihan semmoisia pieniä tikkuja tuolla täältä katsottuna, että paljon on korkeutta joka tapauksessa. Toi vapaan veden pudotuksen osuus oli 140 metriä muistaakseni. Aikamoinen kohina kyllä. Todella hieno paikka. Mä sain semmoisen käsityksen jostain, että toi laavu olisi tällä puolella jokea, mutta se on tuolla toisella puolella. Sinänsä tietysti ihan loogista, koska tohon tuodaan vissiin sitten niin kuin veneellä ihmisiä katsomaan tuota putousta ja niillä on sitten tommonen sääsuoja tuolla. En halua mitenkään väheksyä tätä maisemaa, mutta nyt kun se on vielä niin tuoreessa muistissa se edellinen putous, se Imofosseen, niin täytyy sanoa, että se oli kyllä väkevämpi kokemus sillä lailla, että siinä tunsi sen tärinän ja näki sinne kuiluun, mihin ne vedet putoaa ja niin kuin se oli tosi semmoinen kokonaisvaltainen kokemus jotenkin ja semmoinen niin kuin pään täyttävä kokemus tietyllä tapaa. Tätä kattelee mielellään myöskin ja tässä voisi viettää pidemmänkin aikaa vain ihmetellen tuommoista luonnon muodostelmaa, mutta että kokemuksena se Imofosseen oli kumminkin pari pykälää väkevämpi. Se oli 2/4. Ei arvosana, vaan toinen 4 vesiputouksesta, mitä nähdään täällä. Noi tommoset pitkät kapeat jokiveneet on niiden suomalaisten asuttajien peruja. Luin siis tuolta yhdestä infotaulusta, en keksinyt itse. Samanlaisiahan näkee tuolla Lemmenjoella. Niitä venetakseja, ihan samanlaisia semmosia pitkiä kapeita veneitä. Me suomalaiset kun ollaan pieni kansa syrjässä muusta maailmasta ja kukaan ei ymmärrä sanaakaan meidän kielestä mitään ja näin, niin ollaan tietysti aina ylpeitä, kun ollaan oltu mukana vaikuttamassa maailmaan jossain. Mä nyt taas kärkistin vähän tossa. Kyllähän siis kaikki länsimaalaiset ainakin tietää yhden sanan suomen kieltä ja se on sauna. Eikä sitä lausuta sauna, vaan se on sauna. Jo ei olla hetkeen katsottu karttaa, niin katsotaan vähän. Eilen aamullahan lähdettiin täältä Imogammenilta liikkeelle. Ja sinne oli tultu tätä mutkasta reittiä pitkin ja sitten tästä tulee polku, vaikkei sitä tässä merkattuna olekaan. Ja sitten eilen aamulla kun lähdin, niin menin takas tuohon putoukselle ja sitten tätä niin kuin alempaa polkua täältä oli aikamoista kivikkoa ja semmoista niin hankalaa kulkusta maastoa paikkapaikoin ja sama täällä edempänä. Sitten välillä oli semmosia pätkiä, että oli kauhean niin kuin idyllistä semmoista mäntymetsää ja semmoista niin kuin semmoista luontoa, mutta sitten taas muuttui johonkin tosi jyrkkään ja semmoiseen niin kuin kivikkoiseen polkuun aina välillä. Tuossa on toi Netrefos-hytta ja se silta, mikä menee sitten joen toiselle puolelle. Siitä mentiin ja käytiin siinä tuvalla. Tuossa oli se Naustihytta joen toisella puolella. Ja sitten edelleen tultiin tätä rantapolkua. Tässä oli sitten jo semmoista niin kuin saniaismettää, tosi pitkiä matkoja ja välillä oli kyllä semmoista niin kuin hiekkatörmää myöskin. Ja viime yöhän meni tuossa Vuomatakka-Gammenilla. Nyt on jatkettu siitä eteenpäin. Saniaismetsää hyvin pitkälti, tuommoista rehevää aluetta toi ranta tossa ja Mollisfosseen nähtiin. Se oli tuolla. Sitten jatkoin siitä pikkusen eteenpäin ja nyt on pitänyt taukoa tämmöisellä Lille-Mollis paikalla tässä. Nyt kun tästä kohta jatketaan eteenpäin, niin sitten seuraava etappi olisi Kisaldat-Fossenin vesiputous.
Mennään tutkimaan, minkälainen se on. Tämäkö on Pikkumollis sitten vai? Tuon äskeisen taukopaikan nimi vähän viittaisi siihen. Tässä olisi varmaan vielä pari päivää tätä matkantekoa jäljellä, jos tämmöisellä samanlaisella rauhallisella tyylillä etenee. Ja miksei etenisi? Mulla on vaan vielä toi päätöspaikka sopimatta, koska mut haetaan sitten ja täältä ei saa minkäänlaista yhteyttä ulkomaailmaan. Että täällä ei ole niinku pihaustakaan puhelinyhteyttä ja en ole saanut kuljettajaan sitten yhteyttä täältä, mutta paikallinen venemies pysähtyi äsken tuossa jutulle ja se kertoi mulle suunnilleen, että mistä alkaen voi odottaa sitten puhelinkuuluvuutta. Mä en ole siis tarkoituksella jättänyt sopimatta sitä noutopaikkaa, vaan mulla oli suunnitelma, mutta siellä on joku iso tietyömaa ja siellä voi joutua kai odottamaan jopa 6 tuntia niin kuin tien aukeamista tai jotakin sen tapasta ja se ei oikein ole nyt vaihtoehtona, niin sen takia tuli tämmönen ylimääräinen veivaus nyt tänne loppupuolelle. Tonne vois mennä vaikka suihkuun alle, mutta vain jos luottaa siihen, ettei tuu joku ajopuu tuolla veden mukana. Kiva tommonen pakettiauton kokoinen irtolohkare tuolla seinällä. Voisitko sä pysyä vielä hetken siellä? Kiitos! No siinä oli taas elämystä. Ihan tolkuttoman hieno paikka. Tommosessa kun on noin lähellä, niin siinä niinku tuntee sen paikan myös, ei ainoastaan niinku näe ja kuule. Todella vaikuttava. Huhhuh. Tultiin Sieinmaan. Tällä puolella on varaustupa. Joen toisella puolella on sitten autiotupa. Tässä on tämän näköistä pihapiiriä. Tuolla näkyy autiotupa. Ja täällä on pieni soutuvene, millä saa ylittää ton joen tonne autiotuvalle. Tähän tuli paikallisia, niin mä sain hyvän tipsin, että kannattaa vähän soutaa niin kuin ylävirtaan ennen, ettei yritä mennä suoraan tosta. Toi virta on aika vahva tossa. Hyvä pointti kyllä. Eikä mä lähetä sitten toiselle puolelle.
En kyllä muista, koska olisin soutanut soutuveneellä viimeksi. Sen kyllä huomaa. Nyt kun päätyisi johonkin koskeen tämmöisen pikku jollan kanssa, niin saataisi vähän actionia tähän reissuun. Okei, sit yli. Katsotaan miten käy. No ei tää nyt niin paha. Ihan iisisti menee. Vauhti kiihtyy kyllä kivasti. No, nyt on kyllä suunnat hakusessa. Oi että, onpas siistiä. Tästähän tuli jännittävä käänne vielä reissuun. Toi mies, joka oli veneellä tossa, niin se yllytti mua, että mene tuonne toiselle puolelle, että se on tosi hieno tupa. Ja sitten mä olin vähän sillä, että no mitä jos joku vie sen veneen niin kuin tältä puolelta tonne, että sit mä oon jumissa täällä, sit se ei täältä tuu kukaan, että pitäisi tulla jostain tuolta vuorilta alas eikä tosta pääse. Ja sitten se lupasi vielä, että hän on huomenna aamulla tässä liikkeellä, että hän katsoo vielä, että onko mä jäänyt jumiin tänne. Aika ystävällistä. Mun päätöksen sinetöi se, että tällä puolella jokea tuossa lähettyvillä on vanha kalliomaalaus. Se on joku 3800 vuotta vanha maalaus, niin sehän pitää ilman muuta nähdä. No on hieno paikka. Se kalliomaalaus on itse asiassa vaan jossain 200 metrin päässä tossa, niin mä menen heti katsomaan sitä, vaikka nyt on vähän väsynyt, mutta ne on niin kiinnostavia, että pitää mennä heti katsomaan. Mä luin tosta, niin siinä sanottiin, että ne on 3000 vuotta vanhoja ne piirrokset siinä kalliossa, ja näin on arvioitu. Vähän muistin väärin. Se on ilmeisesti aika heikko, mutta katsotaan nähdäänkö. Siinä on tommonen niinku kolmion mallinen syvennös tuossa kalliossa ja sitten tuolla on ne piirrokset. Kyllä ne nyt ihan selvästi tässä ei, niin kuin erottuu. Toi maalaus on siis aidattu ja tässä aidassa on tämmönen vahvistettu kuva siitä maalauksesta, niin tässä näkyy muutamia tommosia ihmishahmoja. Sitten tuolla on joku hirvi tai peura tai joku semmonen varmaan. Näistä kaikista ei nyt oikein niin kuin äkkiseltään osaa mitään sanoa. On kyllä hienoja ja mielenkiintoisia noi kalliomaalaukset. Se kutkuttaa mieltä kauheasti, kun alkaa niin kuin ajattelemaan, että joku ihminen tuhansia vuosia sitten oli tällä samalla paikalla jonkun maaliastian kanssa ja piirsi nämä merkit. Ja niin kuin, että mitäköhän se ajatteli, mikäköhän juttu se oli. Oliko se yksin vai olikohan tässä joku ryhmä ihmisiä tavallaan, että oliko se joku semmoinen juhlallinen juttu, niin kuin joku merkittävä juttu tai sitten vaan joku ihan random tapahtuma, että joku on vaan huvikseen jo piirrellyt jotain juttuja. Tosi mielenkiintoista kyllä.
niin kuin virallisestihan noista ajatellaan, että ne kuvaa vaikka jotain shamaanin matkaa henkimaailmaan ja tämmöisiä, mutta että mä oon vähän skeptinen siitä, että onkohan niissä nyt aina ollut jotain niin semmoista lennokasta ideaa, mutta se nyt on vaan ihan mun omia pohdiskeluja, en ole todellakaan mikään asiantuntija. Niin on taas yksi päivä eletty. Nopeasti menee nämä päivät kyllä. Mä laitoin vähän puuta kamiinaan ja nyt täällä on mukavan lämmin ja väsyttää ihan julmetun paljon. Olisi mukavaa kytätä noita revontuliakin jonain iltana. Nytkin oli verrattain kirkas taivas tuossa ainakin aikaisemmin, mutta ei ole kauheasti toivoa, kun 9 jo väsyttää niin, että taju lähtee. Päivä on ollut kuitenkin mukava. Pari vesiputousta ja etenkin se jälkimmäinen sitten. No se isoin oli tietysti hauska nähdä just sen takia, että se on niin kuin isoin, mutta että vähän kaukaa sitten se näkymä ja näin. Mutta ei se mitään siis haittaa, että ne on ollut erilaisia niin kokemuksia. Mutta sitten se 3/4 vesiputous, se Kisaldat, vai mikä se oli taas kyllä tosi väkevä juttu. Yksi vielä sitten jäljellä. Huomenna sinne sitten todennäköisesti. Juu, no tää veneellä joen ylittäminen oli hauska niinku tommonen yllätys. En tiennyt semmosesta kyllä mitään, että semmosesta mahdollisuudesta. Pääsi tänne autiotupaan nyt sitten vielä. Aika huikea juttu. Mut joo, nyt on aivan poikkini nukkumaan ja huomenna sitten hommelit jatkuu taas. No nyt mä heräsin tällä ihan keskellä yötä. Kurkku on ihan karhea ja aivastelin tossa, että on varmaan saanut jonkun lenssun tässä matkan varrella. Ja onkin tullut aika paljon ihmiskontaktia tossa autiotuvilla, että jos olisi pysytellyt vaan omissa oloissaan teltassa, niin ei olisi varmaan kyllä käynyt näin. Mut joo, ei ole muuten vaelluksella aikaisemmin koskaan käynyt tällä lailla, mutta ei siinä nyt mitään, nyt ei vaan väsytä yhtään, on jotenkin semmonen niin kuin, että valvotuttaa. Tuli norjalainen vaeltaja vastaan tuossa ja hän kertoi, että täällä oli ollut etsintäoperaatio yöllä. Oli etsitty humalaisia miehiä, kuinkas muutenkaan. Hän oli herännyt keskellä yötä siihen, kun teltan ympärille oli tullut valoja ja oli pyydetty avaamaan teltta. Ne oli ollut näitä etsintäpartio-ihmisiä.
Mä kuulin siis helikopterin äänen pariin otteeseen yöllä, mutta en jäänyt sitä mitenkään miettimään, koska se vaan niinku meni jostain johonkin eikä niinku pörrännyt tavallaan paikallaan missään kohtaa tai sillä lailla, niin ei se herättänyt mitään epäilystä. Toivottavasti karkulaiset on löydetty ehjinä. Mulla on vähän tuskainen olo, hiki nousee tosi helposti ja näin, mutta kyllä tässä nyt pärjäilee. Tää olisi reissun viimeinen etappi sitten. Tämä reissu päättyy Saraelviin, joka on jonkunmoinen kylä tuossa tien päässä, joka tulee lähimmästä tätä aluetta. Ja sinne on 9,5 kilometriä matkaa tuolta Tuvalta, jossa olin yötä. Ja ennen kuin reissu päättyy, niin meillä on kuitenkin vielä yksi vesiputous nähtävänä Sarafosseen. No nyt löytyi hätäpuheluyhteys. Alkaisikohan puhelin toimia kohtapuoliin? Polku tuli tielle. Saraelviin on 3 kilometriä matkaa. Mä sain muutamat viestit tosta lähetettyä ja vastaanotettua ja mun kyytini on joko tuurilla tai intuitiolla just oikeassa paikassa, vaikka ei vielä ehditty sopia mitään, eli kyytini on tuolla jo odottamassa. Käydään kumminkin sit siinä Sarafosseenin putouksella vielä, se on vähän matkaa siitä Saraelvistä vielä niin kuin kalottireittiä eteenpäin. Moi! Onko se aamulenkillä? Viimeinen putous Sarafosseen olikin siellä vähän ylempänä rinteessä ja vielä kerran sai hien pintaan tällä reissulla, kun nousi polkua pitkin ylös sinne putoukselle. Sarafosseenia pääsee näkemään tosi hienosta kulmasta vastakkaiselta kallion reunalta ja siitä näkee sen koko veden putoamisen matkan ja miten se vesi syöksyy sinne alas. Ja todella hieno luontopaikka kaiken kaikkiaan ja mahtava veden ääni tietysti täyttää koko maiseman. Sarafosseenilta avautui myös hieno näköala sinne taaksepäin Reisadalenin laakson suuntaan, eli sinne mistä mä olin tulossa. Ja siinä olikin oikein hyvä istua alas, vähän pysähtyä ja fiilistellä tätä kuljettua matkaa. Mähän tulin tänne siis hyvin pienillä ennakkotiedoilla, että mä sain vaan vinkin tästä, että täällä on vesiputouksia. Sitten mä kattelin kartasta, että tää on tämmönen niin kuin jokilaakso ja sitten, että niitä vesiputouksia on niin kuin 4 tämmöisiä merkittävämpiä. Ja siinä se oikeastaan sitten olikin, että mä en katsonut yhtäkään valokuvaa enkä lukenut mitään reissukertomuksia tai tämmöisiä tästä, että mä halusin tulla tänne ja kohdata nämä luontopaikat niin kuin ilman ennakko-odotuksia ja muodostaa omat mielipiteet niistä. No tämä matka on ollut hieno, oikein mieleenpainuva vaellus ja putoukset oli aivan mahtavia, oli tosi hieno päästä näkemään ja kokemaan ne ja niistä tuli hienoja elämyksiä kaikista. Ja tämä Reisadalenin laakso ylipäätään on aika ihmeellinen paikka, kun ajattelee, että tämä on tämmöinen vehreä, mäntymetsäinen laakso, oma pieni maailmansa, oma pieni ekosysteeminsä täällä valtavan tunturiylängön ympäröimänä. Että tosi hieno paikka kaiken kaikkiaan, enkä osannut semmoista niin kuin tänne tullessa odottaa. Mulla oli alkuunsa sitä lähestymismarssia siinä justiin siellä tavallisella tunturiylängöllä, mutta sitten se mahtava
Reisadalenin laakson maisema avautui eteen ja sitten laskeuduttiinkin sinne mäntymetsään ja ihan toisenlaiseen ympäristöön. Suosittelen kyllä lämpimästi Reisadalenin vaellusta, jos on mahdollisuus tulla tänne, mutta semmoinen huomio, että mikään ihan helppoa ensivaellus tämä ei ole, että tuolta laakson läpi tullessa oli hyvinkin vaikeita paikkoja ja vaikeita maastoa mennä rinkkaselässä ja sillä lailla, että jalat on kyllä syytä harjoituttaa vähän helpommissa, tasaisemmissa maastoissa ennen tänne tuloa. Mutta kiitos kun kuljit tätä matkaa mukana. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!